Monella saattaa olla mieli mustana ja monia asia mietityttää tässä maailmassa. Siinä ei mitään ongelmaa miettiä niitä asioita, koska me ollaan aika mielenkiintoisessa tilanteessa Suomessa. Kohta voi olla 500 000 ihmistä, jolle ei ole minkäänlaista tulevaisuutta. Meidän talous ei ole noin 20 vuoteen kasvanut ja erilaiset sosiaaliset ongelmat on kasvanut ja on paljon ratkaisemattomia ongelmia. Kyberrikollisuus on tullut osaksi arkea ja Venäjältä tuleva uhka pelottaa monia. Ja uskottavan NATO-jäsenen eteen on tehtävä töitä. Moni kaupunki on kuihtunut jo näinä aikoina ja se on iso kysymys, että kuinka moni kaupunki on enää sijoittamisen arvoinen. Mä itse sanon, että jokaisen Suomen kaupungin pitää olla sijoittamisen arvoinen, koska ihmiset asuu siellä. Ja ihmiset haluaa toivoa ja ihmiset haluaa synkkiä tulevaisuuksia. Ihmiset on varmaan toivonut 20 vuotta, että milloin se mukava elämä jatkuu. Milloin voi viettää aikaa perheen kanssa ja milloin voi kokea, että on kohtuullisen turvallista. Mutta maailma on mennyt hyvin synkäksi ja erilaisia raakoja asioita tapahtuu ja tuon mukaan se kenellekään yllätys, että maailmassa tapahtuu raakoja asioita. Mä itse haluaisin vähentää näitä ongelmia ja tulevassa kuntavaaleissa ja aluevaaleissa on tärkeää, että niitä tehtäisiin. Minun nimeni on Mikko Luomala. Olen väitöskirjan tekijänä Vaasan yliopistolla, tohtoriopiskelija, joka on ollut projektitutkijana monessa hankkeessa, tehnyt julkaisuja ja ollut töissä suomalaisessa tutkimuslaitoksessa. Suomen tulevaisuuden pitää olla sijoittamisen arvoinen ja meidän pitää selvitä eteenpäin.